Oikein hyvää päivää. Tänne on tullut talvi, niin kuin Karvalakista voi vähän päätellä, joten se tarkoittaa, että pitäisi noihin kahteen pyörään laittaa piikit kiinni. Voitaisiin eka aloittaa tästä mun pyörästä. Otetaan siitä eka noin smotot pois. Istu yksi kulmal polta mun jopo pelkää pimeetä mun nehen sekä kuka ole kotos sit mä scrollaan. Mä oot online mun viesti. Nyt ois takavanne vaihdettu ja vielä ois etusen vuoro. Rahaa mä pistän haisee vannun bebe. Mut kato tää etes mainda näköjään. Sä et taju tuho tän kun sä pyörit. Baby tuu tanssii mun kavassi. Renesanssi mä oon kyllästynyt pyörii ympyrää. Tää on farssi. Miks pelaa tjakkii? Minkä takia sä pyörit ympyrää? Sun toki mä tekisin massii. Ehkä jopa lapsi. Mut tää on farssi. Kun pelaa tjakkii mä oon kyllästynyt. No niin, nyt on piikit alla ja ei ois muuta kuin ajoa vaille valmis. No niin, siinä ne nyt olis ja seuraavaksi voisi ottaa pientä testiä niillä. No niin, nyt on saatu kypärä vaihdettua Karvalakkiin ja tää video alkaisi ole tässä. Käy tykkäämässä, kommentoimassa ja tilaa tää kanava. Me nähdään ensi videossa.